Hyvää tulloo. Kuras. Hyvää tulloo. Onko se valmis? Et vittu osu ei. Mikä se osuu? Saatana! Mikä se osuu? Aloitan tää orja. Vittu! Vittu! Ja minä oon ääliö seuraavaksi menossa. Nyt maahan. Seuraava kohde. Anssi. Tohon noin. Joo, onneksi sulla on selkäpuolelle vaan. Ei tuu. No et vitu saa! Nyt ammut. Nyt. Nyt! Tullaan jo. Juokse. Oi vittu! Juokse. Oi vittu jep! Kyllä! Ai vielä kerran. Valuu jotakin smäkmää pitkin. Ai vielä kerran vai? No keskelle vittu. Läski. Keskelle. Hienosti meni tohon tatskan kohtaan just.